Tää perinteisesti. Vähän hitto, se sun sopa. Siis mä, se on varmaan sit, sit se sama mistä mä katon niinku. Meni alas. Se on mun alapuolella. Hunt the enemy before they hunt you. Downi. Tappo. Koska silmäs perin. Se on varmaan noit loonis. Set it on target. Se menee kaupalle, se menee kaupalle. Osti kaveri, se tulee varmaan loadiksi vähän just. Paitsi sitä loadista mä varmaan pystyn tän hoitelemaan. Se tulee jo, se tuli loadiksi nyt. Set it on target. Back. Täällä näkyy ikkunas. Se on ihan kräkeis. Toinen lista siis. On jo talon sisään. Katkos herros. Mä luulen, että tosta pääsis sisään. Siinä on tollanen boksi. Mis ne on? On talon sisään. Mä sain yhden. Yhden tapettuu. Mä kato hyökkäsin sieltä. Pidä sä hetki, hetki vahtii. Mun takana. Kräkki, kräkki, kräkki. Se on UAV:n päällä. Mullakin on UAV, vittu se on neljä äijää. Sit on hyvä, että jos me mennään aukolla toiselle puolelle. Joo, se vois olla ihan fiksu. Tiedä mihin nyt vaan kannattais mennä. Onko villakee suurin piirtein saman tien? Yli toiselle puolelle, jos pystyt. Avoimuun. Mennäänkö me niinku johonkin tonne tyyliin vai? Yritetään. Joo, tossa on tommonen auto, missä ampuu. Torni. Me ei saatu siitä tota kuitenkaan UAV:ta. Ei tapet. Kova. Taas. Cracki. Ei ollut downi. Ihan totaalinen cracki. Ja UAV kun tarvitsee. Tuolla ylhäällä menee, se vielä voi jäädä sinne. Okei, tuolta hyppäsi joku alas. Laitti. Made contact. Joo, siellä näkyy. Mä ottaisin aseeni. Siellä on kaksi äijää. Ei, tos, tos, tos! Oranssi. Näet sä niitä? Näet sä molemmat? Okei, okay, tuolta tulee se yksi. Mä katon nopee, että mihin me uskalletaan mennä. Mä en oo nyt nähny, että ne olis lähtenyt liikkeelle. Mä rupeen epäilyttää, mä laitan UAV. Tässä! Recon coming in! Tääs on kaks. Mä sain yhden downin. Tu. Hei, tossa on, kaveri. Nopee täppää mut. Mä menen alakautta. Mun loppu kudit tosiaan tossa. Okei, ne on tossa aika ilkeästi. Osui flashilla. Okei, oranssissa on etumainen. Täällä on aika paljon nyt jengiä. Mua tähdätään, ne tähtäis sieltä. Tos! Ei ollu vaihti. Takaa! That's a
Miss. Tuu tänne päin, tuu tänne päin. Maa-alueella. Yritän mä selvisin. Tästä pääsee yksi. Voi olla jää, jos mä haluun olla. Haluuks mä tos. Tos on crack, crackki. Sinne alas, siinä on kaksi kaveria. Kaksi kaveria, toinen täysin crackeis. No ihan vierekkäin. Oh, kolme tiimi, viisi playeria. Multi ja precision siihen. Nyt en juokse niin kuin vittu, mä en pysty merkkaa. Siinä. Hyvä. Nyt. Leittaa, leittaa, leittaa. Ja sit. Sulla mitään nopeampaa asetta. Ne tulee siihen. Nyt oikein. Ei vittu. Mä pois kaasista. 3-4. 3 tiimi, 4 playeri. Nyt vaan juokset ihan vitu nopea. Leittiin tässä. Hyvä. Tää on ihan one shot tietysti, mutta ei. Ei hitto, sä käytit kaasua. En mä en kattonut yhtään, voi ei! Ja siinä semmonen äijä meni vieressä ja toinen äijä siellä, ne molemmat kolee kaasua. Mut hei! Aika hyvä killimäärä. Tää voittaa tämmönen, mikä meillä on nolla killiin. Tää on kyllä vähän satuttaa, pakko myöntää. Mut hyvin toi oli toi loppu kuitenkin. Palattiin tänään ihan hyvin. Ei jumalauta, se voi... Arsyttää! Mä olin liian...